mistä tää on päivä. Juu. Tää päivä on ihan tässä vietetty chillausten merkeissä. Tässä ei niinku oikein muuta tänään tehnytkään, kun käynyt salilla. Tullu oltua tässä sitten ja muuten lepposasti. Kielin nyt puolestaan on kuin morsia, mutta et siellä olisi niinku nyt illalla luvassa taas revan tuli ja jonkin verran. Et niinku kielin puolesta niinku mitään valitettavaa. Et niinku nyt on hyviä säitä syksylle luvattu. Taas nää mihin kääntyy, et milloin ne lumet rupee tulee. Tässä on niinku nyt ihan siis pilvetön taivas. Että niinku ei tässä niinku mitään ihmeellistä sitten. Että aika samalla kaavalla mennyt nyt aika monta päivää putkeen tuon tätä aurinkoa esiin. Viime yönä tuli noita revontulia käytyy kattoa tuossa vielä polulla, niin näytti ihan uskomattomilta. Hirveesti lähtee sillain niinku itsenäisesti kattelee, mutta kyllä se niinku kokemuksen arvosta on katsoa tätä kaikkia luonnon ilmiöitä. Siellä sitten tuli polulla mentyä ja siinä sitten tuli eilen käveltyäkin muutama kilsa. Ja tänään ei ole sen ihmeellisempiä suunnitelmia. Eli nyt sitten kalenteri ilmestyi jotain erityistä sitten, mitä voisi tehdä. Et nyt tässä jotain pientä toki tekee, ettei ihan paikoillaan oo. Että niinku nyt on kyllä vähän tylsä hetki, niin voikin tehdä tämmösiä videoita sitten, että vaikkei niinku mitään varsinaista aihetta, mutta mikä tässä nyt vaan olla ja puhua sitten, mitä mieleen juolahtaa. Ja sitten eilen oli reeneissä, niin myös eilen olin tuo reeneissä tosiaan. Ja sitten niinku nyt olin tuossa syksyllä niinku vapaattelun alkeiskurssi. Et nyt sitä on tullut 5 viikkoa harrastettua ja tarkoituksena olisi jatkaa sitä vielä niin pitkälle kuin vaan taloudellisesti riittää tai on niinku varaa. Ja että on siinä sitten ohella tuo toinenkin kamppailulaji. Että taekwondo on toinen, että se on ollut aika pitkällä niinku aikavälillä jo mukana. Et sitä on tullut 07 vuodesta tehtyä. Että se on ihan, on ihan hyviä lajeja kyllä, että ne täydentää hyvin toisiaan. Ja sitten on niinku koko ajan semmoista uutta opeteltavaa. Että niinku tykkään mieluummin semmoisessa vähän aerobisesta liikunnasta kuin sitten taas näistä salikäynneistä. Et salilla on kiva käydä kyllä niinku painojen nostelemaan, mutta siellä tulee helposti se aika hyvin tylsäksi. Et se siinä niinku on vähän se, että siellä ei viihdy kuin sen tunnin, ja jos sitäkään. Että mahdollisimman nopeasti ne omat treenit, ettei siellä niinku ylimääräistä aikaa mieluiten sitten on. Että ne on vähän tämmöstä. Että liikunta on niinku suurena osana elämää. Niin että sitä niinku mielellään tekee niinku joka päiväkin. Ees käy vetää jonkun pienen lenkin tai tekee jotain. Mitä nyt se on tätä? Kuntopiiri vaikka. Että ne on ihan mielekkäitä. Kun hän joka päivä jotain tekee, niin kyllä se niinku pitää niinku tällä niinku fyysisesti kunnossa. Ja eikä tarvitse miksikään podariksi, että kunhan vaan pitää niinku lihakset aktiivisena. Ja sillain ei vaan niinku lösähdä. Ja rupee sitten vaan niinku avaa joku pisse ja työpäivän jälkeen tuu himaa ja oo siinä vaan. Että sellainen elämä ei niinku meikälä soi yhtä.
Että mieluummin sitä nauttii joka hetkestä elämästä. Sitten vaan niinku... On vaan. Että ei tätä elämää nyt tarvi sen ihmeellisemmin. Että päivä kerralla. Sillä niinku mentäis. Joo, mä sain tähän semmosen kaverinkin tuo. Mut mä en usko, että se kyllä puhuu, mutta... Voidaan me kokeilla. Se on vähän tommonen toisen näköinen kaveri. Se mieluiten käyttää näitä aistejansa, ettei se... Se on niin ylpeä itsestään, ettei se niinku... Ei se alennu tähän kameran puhumiseen. Ei se kyllä mikään filmaattinenkaan. Paitsi nyt se kyllä on vähän tommonen. Uskaltautuu heittäytyy vähän tuon kameronkin. Ehkä me lopetetaan sen kiusaaminen. Mutta... Eipä tässä muuta. Tää päivä menee mitä menee. Sitten varmaan jotain tekemistä keksii. Ulkona on kai semmonen, että sinne voisi ihan mennä. Laittaa vähän enemmän päällensä. Kyllä se viime yönäkin 7 astetta varmaan. Jotain siihen mallista. Mutta palaillaan seuraavaan videoon. Ciao!